Moni lukioikäinen nuori haaveilee lähdöstä vaihto-oppilaaksi ulkomaille. Sä, Maria Venäläinen, olet yksi näistä nuorista ja sä sit päätit lähteä. Miksi sä halusit lähteä? Mä halusin parantaa englannin kielen taitoa ja sitten mä halusin vähän nähdä erilaisia kulttuureja. Mun haave on aina ollut asua muissa maissa. No, mihin maahan sä päätit sit lähteä? Mä lähdin USAan. Miksi just sinne? Mä halusin tietää, että onko ne kaikki huhut, mitä sanotaan usalaisista, niin totta. Onko ne totta? No, on aika, kyllä ne stereotypiat pätee aika hyvin, mutta on siellä poikkeuksia. Joo. No, millaiset sun oli, Maria Venäläinen, ensimmäiset hetket sun uudessa isäntäperheessä siellä? Mä muistan, että mä olin ihan hyperaktiivinen ja mä vaan selitin kaikkea ja mä en lopettanut puhumista ollenkaan. Sehän on ihan hyvä sitten. Amerikkalainen kouluhan eroaa varmaan aika monellakin tapaa niin kuin suomalaisesta koulusta. Mitä on siellä sellaisia huomattavia eroja, mitä sä huomasit? Koulussa oli tosi tiukat säännöt. Esimerkiksi ei saanut olla mitään reikiä housuissa, olkapäät ei saanut näkyä, kännyköitä ei saanut pitää esillä edes käytävissä. Ajaa, aika tiukat säännöt. No mitä sä, kuinka nopeasti sä aloitit koulunkäynnin siellä sitten? Mä kerkesin olen siellä 3 viikkoa niin kuin lomaileen ja sitten mä aloitin koulu. Joo. No kuinka niin kuin nopeasti sä sait uusia ystäviä sieltä sitten? Joo, ihan tokana päivänä, kun mä menin sinne, 4 poikaa tuli meidän ovelle ja meistä tuli sitten kavereita ja yhdessä tuli mun ihan paras kaveri. Ajaa, no se on tosi kiva. No mitä sä niinku teit, Maria Venäläinen, siellä sit niinku koulun lisäksi sun vapaa-ajalla? Me käytiin paljon elokuvissa syömässä ja hengäiltiin vaan kavereiden kanssa ja sitten siellä on jo 16-vuotiailla kaikilla autot, niin just ajeltiin ympäriinsä ja soitettiin musaa. Joo. Tuliko sulla sit siellä sellaisia niinku huonoja hetkiä missään vaiheessa, että olis halunnut kotiin takas? No siinä vaiheessa, kun mä jouduin vaihtamaan perhettä, että mä en tullut sen ekan perheen äidin kanssa toimeen, niin siinä vaiheessa vähän masens, mutta sit kun se toinen perhe oli niin hyvä kokemus, niin siitä sai niinku voimaa. No, vaihto-oppilas voisi ihan varmaan niin kuin täynnä hienoja hetkiä ja siitä saa paljon irti, mutta jäikö sulla päällimmäisenä mieleen mitään sellaista yhtä juttua tai muistoa? Niitä oli just tosi monta, mutta kyllä varmaan se, kun me mentiin St. Louisiin mun 3 parhaan kaverin kanssa semmoiseen City Museumiin ja siellä niin kuin saa heilut Tartsan liaines ja kiipeillä luolissa, se on semmoinen niin kuin isojen ihmisten leikkikenttä, se oli kiva. Joo, kiitos.